Juha Suorauha lyömään, Mikko Haukkala etenemään. Edelleen muistetaan, Vimpeli lähti, kova kärki edellä. Ja mielenkiintoista on tietysti myös tämä peluttaminen. Dahlströmillä ja Mäkelällä molemmilla ensimmäisellä kotiin. Suorauhalla ei oteta. Ja vähän samaan suuntainen lyönti tulee. Nyt Kemppainen täyttää tuota saumaa kohti. Olisiko sitten herkullinen yrittää keskisaumaan seuraavaksi, jos siellä täytellään tuota kakkossaumaa. Kaksi juoksua on jo mielestäni kova sana aloittavalla, mutta vielä kaksi paria jäljellä. Merkki päällä. Suorauhalla jo pallon väliin! Ja vieläkö kiertää Kunnarin? Heikkinen lähtee pallon perään ja tästä taitaa tulla kaksi juoksua. Siltä näyttää tällä hetkellä. Heikkinen menee takakentälle Korhosen kautta taitto. Ja kaksi juoksua! Tässä taitaa ratketa Vimpelin finaalipaikka. Neljä juoksua neljän parin jälkeen. Heikkinen yrittää syöksykoppia, pallo sirvahtaa ja Suorauha kiertää Kunnarin kotiutuslyöntikilpailussa.